Ui, hitto, tossa on paljon nuoli. Tää on yllättävän vaikeeta, kun sormet jäässä. Ui! Sattuu! Miksi tässä lukee errors? No ihan samassa silti missi. Mitä?! Terve! Ja heipä hei, se on Sakkeplistillä taas. Tervetuloa tänne Friday Night Funkingin pariin jälleen kerran. Tosiaan tällä kertaa Friday Night Funkingissa me pelataan Arrow Funk-nimistä modia. Ja tosiaan tää on remix-modi, eli tässä on kaikki 2 tai 3 viikkoa. Tässä mun modissa on 2 viikkoa. Eli tosiaan Friday Night Funkingin 2 alkuperäistä viikkoa. Ne on remixattu erin kuuloseksi ja ne on tosiaan aika pitkiä biisejä, mitä tässä Arrow Funk-modissa on. Wow, tää on hieno animaatio, mikä tässä. Tää on mennyt oikeastaan aika hieno Oi, tää on niin hieno kaikki nää valikot ja täällä, mitä täällä on. Mutta tosiaan joo, tää on viikko 1 ja 2 remixattuna erin kuulosiksi. Ja tosiaan, joo, viikko 1-2. Tässä olisi normaalisti 3. viikko, mutta mä en löytänyt modia, missä olisi se. Se näytti tosi siistiltä, mutta mä en löytänyt modia puhelimelle, missä olisi ollut viikko 3 mukana. Eli tosiaan joo, tää on ihan pirun siistin näköinen modi. Mä oon joskus pelannut jonkin verran tätä, ja eiköhän mennä. Mä otan hardille tästä. Ja tosiaan biisit on Reboop, Fresher ja Rap King. Eli tää on niinku kunnan uudet biisit käytännössä, mitä tässä on. Joten eiköhän mennä. Tosiaan mä oon vaan vähän kuullut tästä jotain. Mä oiskus pelon tätä ikuisuus sitten. Okei. Okay. Tää on todellakin ihan erilainen, mitä se alkuperäinen on. Okei, mä otan ton verran ääntä. Okei, tää on aika helppo. Tää oli mie hardilla vielä. Mä oon joskus pelannut tätä, mutta mä en ikinä muistaakseni pelannut mitään näitä biisejä läpi, mitä tässä oli. Okei. Okay. Okei, tää on tosi remixattu. Tää ei tässä niinku mitään alkuperäistä. Tai no siis mä luulen, että tää remixi on semmonen, että tää ei oo niinku remixattu alkuperäisiä biisejä. Mutta nää Demon isän, eli tän Daddy Dearestin äänet on remixattu. Niinku, joo, toi on ton Demon isän ääni, mutta tässä niinku eri ääniä tehdään sillä äänellä. Hyvin selitetty. Mutta tosi hienon näkönen. Wow, mikä toi? Toi on tosi coolin näköinen toi Daddy Dearest, ja tää boyfriendikin näyttää tosi hienolta. Tää on niinku punasiniset hiukset. Ja toi tyttöstä on kuin mehujää tai joku tuolla. Se syö sitä vaan siellä ja kattoo yleisönä, kun me lauletaan. Noni. Nää on tosiaan aika pitkiä biisejä, mitä mä oon käsittelen. Mä en ikinä päässyt yhtäkään näistä biisistä läpitte. Ehkä pääsin joskus. Mä en tiedä, se on tosi pitkä, kun mä oon ottaa modit puhelimella ties kuinka pitkää. Tää on meinaa, silloin kun tää modi tuli joskus, on sitä ainakin päällä 5 kuukautta. Niin mä pelasin tää jonkin verran. Okei. Mä en malta ottaa tota Dadpää, eli miten se kuulostaa, vai oli se Rapkin taso nimeltä tässä. Nää on todella pitkä biisi, mitä tässä on, mutta ei mua haittaa. Koska 2 viikkoa olisi normaalisti aika lyhyt video, jos ne pelaa läpitte. Mun on tosiaan aika pitkä biisi. Ei, mitä mä pelän ohi? Noin. Ui, tää sormen naksuttelu ohi, no laittaa. Ei siis tehnyt semmoista, mitä mä luulin. Apua, miten mä missaan? Mulla on 4 missiä. Tää on ihan sikahelppo tähän mennessä. Mun on vaan sormet ihan jäässä. Tuo pihalla oli aika kylmä. Noin. Toi teki tuon käsimerkin vielä, toi boyfriendi. Noniin, se oli ensimmäinen biisi. Sitten on tää beatbox. Oi, tää on tosiaan Fresher tän biisin nimi. Tää olisi normaalisti Fresh, mutta nyt on Fresher. Mitä? Ui jumaa, tää on ihan erilainen. Jaken digga, mitä mä sanoin just äsken? Lisää beatboxia, sitä on liian vähän muutenkin tässä biisissä. Joo, mä kuulen alkuperäisen. Oho, se oli löytynyt. Joo, mä kuulen sen alkuperäisen Fresh biisin tässä, mutta tää on vaan niinku enemmän nuolia ja eri soundi vähän. Joo, mä muistan tää osuuden. Aika pimeä modi. En mä tiedä. Okei. Ui. Mitä toi teki toi tyttöystävä äsken? Mitä toi äsken teki? Mä näin, että toi joku viiva tuolla tyttöystävän lähellä. Mulla on mitään, mitä se äsken teki tossa. Ui, tossa piti rämätä. Mulla on sormet vähän jäässä, niin tää on vähän vaikeampi pelata tätä. Mutta on myös vähän helpompi tää modi, että... Niin, ui! Mä tykkään näiden designeista, nää kaikki on hienoja. Mä tiedän, mä sanoin toi jo, mutta silti. Mä oon tosi cooleja.
No niin, lisää beatboxia. Vittu, mitä mä missä sen Yeah! No niin, sitten mennään vielä kolmanteen biisiin. Okei, okay, tää on Dad Battle. Tän biisin nimi on vaihtunut Rap Kings, okei? Okay? Otan ninnolla. Tää oli vähän lyhyempi biisi toi toinen. Tää olisikin pitkä, mutta lyhyempi verrattuna siihen ensimmäiseen. Okei, okay, aika rauhallisella. Okei. Okay. Tää on ihan erilainen. Aika erikoinen. Mutta en valita, ainakaan vielä. Tosiaan tämän biisin nimi olisi normaalisti Dad Band, mutta nyt tää on Rap King. Mä oon rapin kuningas. Okei. Okay. Mulla nyt kohta lähtee käyntiin. Jotta alku on tämmönen rauhallinen, mä oon ihan varma, että kohta lähtee muuten käyntiin tää. Koska mä oon rapin kuningas. Hui. Eikö se parempaa pysty? Mä en malta tää viikko kakkosesta, kun asemmanaan sitä. Kohan muuten tässä modissa olisi joku tarina vielä mukana. Onko nyt rauhoittu? Joo, nyt se lähtee. Mä tunnistin sama. Ui, mitä perhona? Mä tunnistin samaa, kun tää lähtee käyntiin. Okei, tossa on aika paljon nuolia. Ui. Mun sormet on liian jäässä tähän. Noin. Se on hyvä tekosyy. Mun sormet on jäässä. No oikeesti jäässä. Ihan piru jäässä. Noin. Kato. Oi, mä soolonen tällä hetkellä. Mä tein soolo. Aika siistiä. Noin. Nyt se laulaa tuon sama mitä mä tein. Yeah. Okei, mä oon todellakin rapin kuningas. Voin mä jumalakin olla, mutta ehkä kuningas enemmän. Noin. Ui, tossa on paljon nuoli. Tää on yllättävän vaikeeta, kun sormet jäässä. Ui. Sattuu. Noni. Ei pysty tehdä tota. Taas mä tehdään sooloa tässä. Tää on siistiä, kun mä sooloan tämän välillä. Easy. Noin. Nolla missä koko loppubiisin ajan. Oi on, sieltä tuli saman tien missä. Ei, mä painan ohi teko kerrasta oranssista nuolesta. Pau. Okei. Okay. Tää on semi-eeppinen biisi. Tää ei niinku eeppinen, mutta tää on tämmönen niinku... Tää on rauhallinen ja saman aikaan intensiivinen. Mä tykkään tästä. Hetkinen, mä nostan nyt omasta tuolla tyttöystävällä ei oo enää mehujäällä. Oliko se minkä se tiputti, kun tuli semmonen vähän viiva yhtäkkiä? Uju. Ei tota on vaikee! Lopeta noitten rämppääminen! Toi olisi niin paljon helpompi, jos vaan... Ei olisi näpit jäässä. Joo, tuolla tyttöystävällä ei oo näistä mehujäätä. Mä luulen, että se oli se minkä tiputti siinä yhdessä kohtaa. Kun mä enää vaan sitten tehdään viiva. Okei. Okay. Yes. Eikö se parempaan pysty? Mä oon rapin kuningas, ihan biisin nimikin on rapin kuningas. Näitä rauhoittu taas. Okei. Hyvä, kun tässä lopussa vielä rauhoitutaan tällä kunnolla. Mä kuulin jotain alkuperäistä tässä biisissä, mutta aika vähän. Tää kiva, kun se Fresher oli niinku, mä kuulin sen alkuperäisen koko ajan siinä. Mutta tää on taas ihan eri biisi. Ja niinku, jotkut kuulostaa samalta, jotkut ei. Yksi biisi on kuulostaa aika lailla samalta vasta, mutta saa nähdä, mitä ne tekee viikon kakkosen kanssa. Noin. Se heitti ton mikrofoni ton maa. Joo, taas menee vähän tunteisiin, kun maa rapin kuningas. Ihan biisin nimikin oli se. Ai, pitäisikö mennä tutoriaali? Mä en muuten miksi mä en mennä tutoriaali aluksi? Okei, mennään tutoriaali. Ois mennä varmaan alun perinkin mennä tutoriaali. Mitä? Tää on tää tämmönen... mitä niitä siinä viikkonin osassa on taustalla? Okei. Okay. Mä en tiedä, miksi mennä tutoriaali, kun tutoriaali on aika remixattuja myös. Okei, okay, aika siisti. Okei. Okay. Right. Red. Mitä mä sanon tällä hetkellä? Okei. Okay.
Joo, kyllä mä osaan pelata. Ehkä mä näytän tappaa mut. Ainakin mä näen minkä tyylinen tää tutoriaali on. Mikä toi oli? Aika jännä kuolemisanimaatio. Noni. Tosiaan seuraavana viikko kakkoseen. Tässä on 3 biisiä. Niin oli tossakin. Biisit on Bittersweet, Nightfall ja Virus. Okei, aika mielenkiintoista. Tosta oli Virus sitten niinku tän monin Monster. Koska kolmas biisi viikko kakkosessa on se Monster, niin se on niinku Virus tässä monissa tai jotain. En tiedä. Turhaa teorisoida. Eiköhän mennä viikko kakkoseen suoraan. Ootan innolla, koska näette... What the fuck? Tätä mä en kyllä olettanut. En todellakaan olettanut tällaista. Mä olin mennä just sanomassa, että spookiissa ja näin, että on kovaa, mutta nyt on muuttunut ihan erilaiseksi. Ne nuet vähän bukaa, mä en tiedä miksi. Noin. Okei. Okay. Siinä mä kuulen niinku alkuperäistä ääniä tossa, mutta niinku... Okei. Okay. Miten näitä muuta kai erikoiseksi? Okei. Okay. Hieno asu noilla kyllä. Aha, tuolla tyttöstä on taas uusi mehu jää tossa. Se sininen mehu jää vai mikä olikaan, niin se tippui kai lattialle, jos mä en ihan väärässä. Aina pitää olla mehuja. No mikäs siinä? Boom! Noni. Nyt mä oon liekessä. En kyllä todellakaan oo, mutta... Olla missiin, olla missiin. Yes. Mun tästä remakeata nää äänet. Pitäis tehdä oma Friday Night Funkin modi, missä mä remake on nää äänet. Okei, mä lopetan ihan vammaisen kuulosta, mä tiiän. Oi, nyt on vaikea, nyt oli nopeeta. Ui, perhana. Okei. Miksi kaikilla tässä monissa joku tikkari? Noilla spookiessilläkin on joku tikkari, tai tuolla yhdellä toisella. Joo. No jotain karkkikeppospoikia. Näkin siltä ne näyttää. Ui. Entäs sitten parempaa pysty? Ui. Varmasti että kuvaa vielä, hyvä. Ei olisi kiva, jos ei kuvaisi. Hui. Noin. Tää on hieno, mä oon jossain niinku diskopaikassa tai jossain. Kun siinä alkuperäisessä mä oon jossain hylätyssä talossa tai jossain. Niin nyt mä oon jossain diskopaikassa tai jossain. Okei, okay, näitä nuoria tulee ihan kiva määrä täällä. Oi vitsi, mulla meni hyvin toi. Melkein on boom-tilanne. Noin. Yes. Ne yrittää kyllä kaikkeensa. Nyt tulee paljon noita nuoria. Ui. Mitä? Miksi mulla menee näin hyvin? Oi. Nyt on kyllä aika boom-tilanne. Ei, mä missään niitä on häntä ihan sama. Vitsi, mulla menee hyvin. Okei, kohta lähtee. Noin. Mä tykkään nyt äänestä. Se on tosi erilainen, mitä verrattuna siis alkuperäiseen. Mutta niinku hyvällä tavalla, tai en mä tiedä. Aika lailla yhtä hyvä. Okei. Se oli siinä. Aika pitkä viisi oli toikin. Täällä muuten vastattomasti tuolla boyfriendilla kultainen mikrofoni, mitä hemmehtiä. Mäkin haluan tuolla tee. Ei siis sillä, että mä osaisin laulaa tai mitään, mutta joo. Okei, tän biisin nimi on Nightfall. Alhaalta mä luin to. Okei, eli yön... Okei, mä osaan sanoa sitä yhtä. Okei, aika erikoinen. Pitkiä nuoli heti alkuun. Se on hyvä merkki. Okei. Okay. Mä annan pikkuhiljaa fiilaa tätä. Niin kun se ongelma mulla näissä kaikissa modeissa, mitä mä pelaan täällä mun kanavalla, niin on se, että kun mä oon pelannut Neon-modia, niin mä vertailen kaikkia modeja Neon-modiin. Mutta ei Neon-modia voi voittaa, mutta tää on silti niinku omalla tavallaan. Tosi erikoinen tää. Tää on tosi hyvä omalla tavallaan. Koska tarviihan niitä outojakin modeja olla olemassa. Itse niinku outoa, mutta tää on niinku... Tää on siisti. En mä oikein osaa sanoa paremmin. Okei, nyt tulee vähän vauhtia kai. Ehkä. Ui. Mä oon muuten helppo. Mulla on 0 missiä tällä hetkellä. Mä en tossa oma yhtiä missiä kuin biisin aikana. Okei. Okei, nyt tuli taas vähän vauhtia lisää. Mikä toi jo? Ei! Nyt mä tuli missi. Ei, mä sain yhden. Miksi tässä lukee errors? No ihan se, mä sain silti missi. Mitä? Joo, älä tollasia laita mulle, ei.
Ihan kiva rämpää sen täällä tällä hetkellä. Ui saakeli. Tätä mä en ihan olettanut. Ei! Nyt alkoi ne vähän niinku alusta. Joo, mä muistan ne alkunuolet. Tää on aika lailla alkoi alusta tää biisi. Tuo oli siisti, toista käy mut ihan super vaikeeks. Ei se niinku vaikea olla, mutta niinku tuli vähän actionia lisää tähän. Tää on meillä tosi rauhallinen biisi. Ei siinä niinku mitään vikaa, mä tykkään rauhallisesta biisestä myös. Vaan kuus missä, mä menen aika hyvin. Ui. Mä oon niin valmiina siihen seuraavaan rämpäyshetkeen, jos semmonen tulee. Vähän voisin kuvitella, että tulis semmonen. Ui. Noniin. Toi kiva, kun tuolla tyttöystävällä on toi mehujää kädessä, mut se ei ikinä syö sitä tässä, ainakaan mä en oo nähnyt. Nyt tulee taas vähän vauhtia lisää. Tää oli koko biisi alkoi niinku alusta äsken. Ui. Niin toki voi olla toi mehujää, mut se ei ikinä syö sitä tossa taustalla. Ui. Ainakaan mä en oo nähnyt sen syystä. Okei, nyt tulee taas tää au ai oo. Joo joo. Au. Okei. Easy, ui. Taas tuli liikaa vauhtia. Kohta tulee varmaan se sama rämpäyshetki. Ne on tosi pitkiä biisejä, mutta ei mua niinku haittaa. Ehkä vähän haittaa. Ja jos mä ois kuvauskerrassa, niin mä oon vähän ketuttaa siinä kohtaa. Oi, älä noita. Noni, mä keskityn. Vittu soiko. Mulla alkaa pilikin, kun näitä tulee näin paljon nuolia. Ei. Okei. Okay. Tätä mä en muista. Okei. Okay. Tää rämpäyksen määrä. Noin. Koska tää biisi loppuu, tää on muuten ihan pirun pitkä biisi, voin sen sanoa. Mitä hitto, tää vaan jatkuu ja jatkuu. Siis niinku mä tykkään pitkistä biisistä, joo. Mutta tää ehkä on vähän yli pitkä biisi jo. Tää on niinku pisin biisi, mitä mä oon ikinä pelannut. Oi, taas rämpäsetkin. Noni. Jees, mulla menee aika hyvin. 30 missiä, ei oo paha. Ei! Nyt! Okei, se loppui siihen kai. Joo, se loppui siihen. Toi loppu oli aika intensiivinen. 38 missiä. Ei huono. Annan kakkosen. Mitä? Hetkinen, mitä täällä tapahtuu? Mä oon just ottamassa parempaa asentaa. What? Toi hirviö on tuolla nyt, toi taustalla. Se on joku myrkky. Okei. Täällä tää ihme myrkkyä nytte. Eikö tää biisin nimi oli Virus, eikö ollut? Joo, tää on biisin nimi on Virus, eli toi niinku... Ui. Mitä noi oli? Koskeeks mä noihin vai ei? Mitä nuoli on noi jo? Mitä varmistaa, mä painan semmoista nuolta, jos tulee. Okei, noi satuttaa. Noihin myrkyllisiin nuoliin ei saa koskea. Tai virusnuoliin, vai mitä ikinä onkaan. Tai siis tää kun toi tän Arrowfunk-modinen monster on tämmönen virushirve, mikä tuolla on. Okei. Älä koske noihin. Ne meinaa vielä mittaria taaksepäin ihan kivasti. Mä meinaan näin sen äsken. Ei mä kusin just samoin. No on vaikea erottaa välillä noin myrkkynuolet. Tai virusnuolet. Hui. Okei. Okay. Älä koske nyt. Te voit koske. Hui. Väestä toi. Okei. Okay. Tää on siistiä. Toi hienon näköinen toi hirviö. Mä haluaisin toi virus. Tai toi monster. Mä haluaisin, että se tulisi ite laulaa. Mutta ei mitään. Kyllä mä voin spookissa ja kuunnella vielä lisää. Ui saakeli. Noniin, ei, älä koske noihin myrkyllisiin nuoliin. Niitä on muuten ihan pikkusen paljon täällä. Noin. Mä oon erityisen tarkka nyt. Tuosta voi koskea näistä noin. Mitä sille tyttöystävälle sitten tapahtuu? Se ei meinaa enää tuolla. Ei, mä koskin noihin. Tää on tosi rauhallinen biisi, joka on vähän tylsä mun mielestä. Muista, että tällä biisillä olisi... Mitä mä sanoin? Haiti tulee vähän actionia lisää. Niin mun mielestä tällä biisillä voisi olla potentiaali olla tosi eeppinen ja semmonen niinku bangeri. On tää silti hieno. Ui! Okei, nyt on vähän, nyt on vähän liikaa näitä myrkyllisiä nuolia. Noin. Väistän noin. Ui! Missä se niinku intensiivisyys? Mä haluan vähän lisää actionia tähän, ui. Noin.
Ei, mä koskin tämän lattiaseen. Sillä muuta kuuluu koutua ääni, kun mä koskin sen lattiaseen. Noi, oi oi oi. Tää on siistiä. Okei, nyt on vähän nyt on ehkä vähän liikaa niitä mummaa, kun näitä myrkyllisiä nuolia. Älä koske niihin. Älä koske noihin myrkyllisiin nuolia. Okei, se oli siinä. Aika siisti. Tosiaan siinä oli viikko ykkönen, viikko kakkonen ja tosiaan tutorialla pelattiin jonkin verran. Eli tosiaan mun mielipide, aika pretty good modi mun mielestä. Viikko ykkönen, en mä tiedä. Mulla on sellainen tunne, että nämä biisit voisivat olla myös parempia. Siis nämä biisit on ihan loistavia, joo. Mutta musta tuntuu, että esimerkiksi toi äskeinen virusbiisi, mikä täällä oli. Se on ollut tosi eeppinen biisi ja se olisi tullut tosi hieno sen jälkeen, mutta joo, oli silti hieno. Tämä on tosi hieno näköinen modi. Mä en malta ottaa, miten tämä modi kehittyy. Viikko 3 on jo julkaistu ja mä en löytänyt Androidille versiota sieltä modista, mutta tosiaan joo. En malta ottaa, miten tämä modi kehittyy, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa. Jos piditte videosta, tai sitten enemmän meitä minun äkkiä. Noi. Tosiaan, tosta piditte videosta. Jos piditte videosta, niin laittikaa ihmeessä tykkäystä. Se on täysin ilmaista, ei maksa mitään, sama asia. Ja tosiaan, jos tekee näistä mun kanavan sisältö enemmänkin, niin voitte tämän kanavan tilaukseen. Sekin on täysin ilmaista ja mulle tulee hyvä miele siitä. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Tsiki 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 waka waka, eli outro-aikaa. Mm.